No niin, tervetuloa neitsyt matkalle. Käydään tempaseen pihan ympäri. Katsotaan, miten Jullien käy. Päästäänkö me tän korttelin ympäri tälleen? En osaa ajattaa. Mä oon jäänyt tuolla mallille. Annas toi puhallin nyt vaikka pois päältä. Tai miten vitussa se menee pois tuossa? Vittu, että on pelattu. Tää on ekat kill sitten. Ei uskalla kauas mennä. Sitä joutuu työntää takas. Vitsi, mun kytkin ilmattava. Tää on ihan omituinen. Toistaiseksi kaikki hyvin. Mä kyllä käänny ympäri ja muskala ajat pidemmälle, kun mä unohdin, ettei tää katsosta. Tai siis on katsosta. Miks sä tää käy tyhjäkäyntiin? Tässä ei oo noita... Mä oon seisomassa. Ainakin tää ottaa kiekkoa ihan normaalisti. Jostain syystä tää voi käydä tyhjäkäynti. Voi perkele, eilen päästiin ajeleen. Kävi kokonaisen kortteli ajamassa. Tuonne edes takas, sitten suoraan ja tuli takaisin. Sitten rupesin nyt katselemaan nyt öljyt ja kaikki noin. Niin ei edes saatana öljytikku enää kasta. Sitten kattelin nyt tuolta ihan niin kuin jostain tuolta kytkimeen ja... En tiedä, onko sieltä nyt se takas tefa pullahtanut vittuun tuolta. Niin näillä näkymin vähän näyttää sille, että joutuu perkele ottaa tämän moottori täältä taas pois. Niin perkele. Tällainen on tällä hetkellä fiilinki.